Kuinka paljon ostokset maksavat? Sinä maksat ostokset. Sinulla on 11 kappaletta 100 € seteleitä. Kysymys on, että kuinka paljon ostokset maksavat yhteensä? Sinä mietit 10 kappaletta 100 € seteleitä on 1 000 €. 100, 200, 300, 400, niin edespäin. 10 kappaletta on 1 000 €. 1 kappale on 100 €. Silloin 11 kappaletta on 1 100 €. Eli ostokset maksavat 1 100 €.